käytetään tässä vaiheessa. Vähän erilainen morjesta tänään. 16 luukku. Meikäläisen sen vuoro taas. Minäpä otan täältä tämän ja... Joo. Katsotaan se tue. Noniin. Ei. 3 litran munatotin haaste. Tää on vähän niinku tiettikö 3 litran maitohaaste, mutta jouluversio. Ja tässä tulee mielenkiintoa. Sä et pysty juomaan sitä 3 litraa. Ei, se ei pysty mahdollista. Se on piste per litra. Okei. Okay. Sä et pysty juosta 3 litraa. Eli... Se on piste per litra. Eli tässä meillä on nyt 3 litran kanisteri, niin tähän mä sitten väännetään ja... Tässä meillä on sitten kaikki tarvittavat ainesosat, eli maitoa 3 litraa, 15 kananmunaa, sokeria, kaneelia ja totta kai me niinku terästetään tää munaa toti rommilla. 37,5% 2 desiä tässä, niin kyllä sillä päiväkännit aikaa saa. Namskista. Eiköhän tämä ollut tässä. Tuonko me juonne? Rikotaan 12 kananmunaa tähän. Rommia ja munia. Roki aulaa. Ehkä se jouluna vetää tänne. Sitten sokeria sinne. Desi. 2 desiä. 3 desiä. No niin. Tuntuma. En tiedä. Ja sitten eikö sekoita ne? Pitää nyt sen verran kumminkin tehdä, että minä en noita kananmunia kokonaisena yritä juua, että ei siitä tulisi yhtään mitään. Se olisi hivenen kuvottava. Me tehdään tänne oikeastaan kaikki valmiiksi, sitten me vaan kaetaan tuonne kanisteri. Tommonen reilu. Tuommonen. No niin. Itse sinne kaneelia vähän. Sitäkin vaan ripaus sinne. Tää kyllä niin semmonen köyhän miehen munaa tuti sitten oikeastaan. No aika paljon maksu nää ainekset. Ei tää mikään köyhän miehen munaa tuti, ei sillä ois rahaa tähän. Mattihan on yleisesti siis just se jäbä, joka jos juo liikaa, niin sillä lentää yleensä pitkä sylki. Se on just se äijä. Mulla on joku eeppinen muistikuva, missä se veti juissia pullon liian nopeasti ja sit se ei... Jonne vuosina. Viime vuonna. Tää oli se ällötapa, millä jotkut avas koulussa maata pulloja, sit ei kukaan juonut sitä. Hyi. Nyt aatte Matti joutu juomaan. Aha. Sormi tosta on ekstra pistetuloa. Tää voi nenää tällä äsken. Kattokaa tätä. Mitä siinä tapahtuu? Se pitää sekoittaa vielä, koska toi on ihan selvästi, niin kuin, että toi maito meni niin keskimmäisessä kerroksessa. Nyt kyllä nää munat menee sekaisin. Ei tiedä, mikä on kenenkin munaa tuossa tilanteessa. Tässä on meillä nyt tämä valmis tuote. No, vähän viina kyllä haiskalta. Aika vahvasti se rommi puskee läpi tuosta. No niin, otetaan ensimmäiset maistiaiset tästä. No niin. No ei tää nyt hirveen paha. Vähän tuo rommi kyllä pistää esille tuosta, mutta... Mut sähän oot siis ruskeitten viinojen ystävä. No ei tää huonoa, että... Kyllä mä ihan onnistuttu hyvää makuinen juoma tekemään, että... Siis kun on sitä vähän puskasi viinan maku läpi, niin Matti on myyty. Tyytyväinen silloin. Kyllä se juo. Herra Jumala, kun on maha jo nytten täynnä. Sä oot vetänyt sitä muutaman desi tässä vaiheessa. Hei! Chok. Toivottavasti sulla ei oo laktoosi intoleranssi. Ois paha. Ei oo. Tän jälkeen saattaa olla. Kato, kohta on puol kannua mennyt. Tää on Matille haaste eikä mikään, vanha juoppo. Ei nimittäin, nyt rupee rajaa tulemaan. Nytkö tuloa? Kyllä! Onko nyt jo kärsimys? No, oon minä tätä juonut jo 1,5 litraa varmaan tässä. Lisää vaan ja helökyn kölky. Okei, Pohjanmaan kautta nyt. Minä siirryn no vähän niin. Mietin niitä kananmunia. Mietin niitä. Tipuja. Hei. Nyt sillä on varmaan maito viikko. No. Menisikö vielä? Tosta. Saanko se tähkä kymmenen kertaa? Sieltä tulee kaikki ulos sitten. No niin, jotain. Tähän on sitten oksennusvaroitus. Tuliks vähän myöhässä? Tähän vaiheeseen. Sori. Tuo on aivan liikaa mun jälkeen. Mitenkä muuten kertoo sä oksennat? Mä otan kaiken ulos, mitä mä pistin sisään. Mies on valmis. Mies on valmis jatkamaan. Uuteen nousu. Kyllä siitä niin. Maistuu ne munat ja maijat. Taas. Oi, nyt tuli. Nyt ne tuli sieltä ihan. Musta tuntuu, että meidän on pakko niinku lopettaa tää haaste tähän.
Ei, ei. Mä näin sisälle. Mä oon vaan niinku siistiytymä. Joo. Joo. Matti, sä haisit niinku ihan niinku jotain rommi ja kaneeli yhdistelmä. Siis oikeesti tällä tavalla mä haisee joku juopputontut siellä korvatunturin. Me sanottiin alkuun, että se olisi ollut piste per litra, mutta kyllä mä sanoin, että oli toi aikamoista menoa taas. Oli kyllä joo. Että kyllä me annetaan sulle 3 pistettä. Se oli hieno suoritus. 3 pistettä ja hyvää humaa. Me nähdään huomenna. Muistakaa, että tykkäys, jos tykkäätte unaltiista. Tykkäys, jos tykkäätte glögiistä. Joo, joo. Ehkä enemmän tykkäyksiä tulee. Mutta joo, ei mitään. Me nähdään huomenna. Käy kautta meidän IG-haltuun ja joo, se on Boris. Moro. Siis oikeesti nyt testataan, että ootko sä miten on maassa. Tee tälle. Saatko 3 pistettä? Pääsi jo ylös sieltä sohvalta. On vähän pehmeä sohva. Noin. Nyt se lähtee. Mitä? Se sammu.